Morjens. Märkä ja kylmä syyskausi alkaa olla takana päin. Kesän jälkeen hommia on tehty oikein urakalla. Omalta osaltani kansanedustajan syksy alkoi koko syyskuun kestäneellä valtakunnallisella maanpuolustuskurssilla, jossa sain hyvää oppia Suomen johtamiseen kriisitilanteessa. Pitkin syksyä on tehty Suomen etuja parantavia lakiesityksiä ja uusia hyviä päätöksiä, näin minun mielestäni. Meillä on tulossa kova talvi, tarvitaan uusia kasvuneväitä suomalaisille yrityksille, jotta me saamme ne kukoistamaan, viennin vetämään ja lisää työpaikkoja. Kaikkihan me tiedämme, että näin syntyy rahoitus sille hyvinvoinnille, jota me kaikki arvostamme. Nyt ollaan joulukuun puolessa välissä, ollaan tehty päätöksiä muun muassa tuotekehityskannustimista, enkelisijoittajien verohelpotuksista ja niin edelleen. Ja minusta nämä ovat kaikki hyviä ensiaskeleita sillä polulla, jolla tehdään Suomesta maailman paras maa yrittämiselle. Nyt alkaa pikkuhiljaa olla aika rauhoittua. Tällä viikolla on menossa budjettikäsittely. Meillä on noin 700 äänestystä tällä viikolla. Ja perjantaina 21. päivä joulukuuta Tuomaan päivänä kansan eduskuntakin jää sitten istuntotauolle ja jättämään joulua.